Viime tiistaina kokoonnuttiin meillä Juridiassa ja meidän tavoitteena oli nyt tietysti taas kiteyttää sitä konseptia entisestään ja sitten myös konkretisoida niitä meidän ideoita. Mä oon koonnut tämmöisen agendan, jotta me jotenkin järjestelmällisesti edettäisiin tässä hommassa. Tavallaan kaksi keskeistä asiaa, toisaalta tämä ilo ja sitten toisaalta niin kuin laitoinkin tänään mailissa se perimmäinen tavoite saada lisää niitä kuukausilahjoittajia. Sitten siinä on taas se, että ilo ei välttämättä avaa niitä kukkaronnyöreitä, jossa on jotain positiivista, että se pitäisi mainostaa, että se vetoaa tunteisiin. Niin, nimenomaan. Sitten jotenkin hyvällä tavalla tuoda myös se ongelma esiin. Kyllä. Siinä ei voi niinku lapset olla sille ilakoreja täysin, vaan että se pitää... Ja kun lapsia on aika hankala käyttää, se on hirveästi rajoituksia, että mitä ne saa tehdä televisiossa, tässä mainoksista ja muuta. Mutta se aikuisten ilo, niin sehän me voidaan laittaa, on se sitten näyttelijöitä tai ketkä hyvänsä sen tekee. Mutta sehän me voidaan näyttää ihan millaisena vaan. Sitten on se yhteys ja se syntyy. Ja se ilohan voidaan tuoda siihen. Ja sitten tavallaan ajaa sillä flashbackilla tai jollain, että jos ei vastaa, niin silloin se ilo tavallaan puuttuu. Että sehän saadaan ihan aidosti se ilo siihen, että hei, kiva kun Elina vastasi. Tänään me ollaan N2 täällä Punavuoressa, eli meidän tiimin jäsenen Riku Vassisen kutsumana. Ja meillä on aivan upea iltapäivä, perjantai-iltapäivä tulossa, koska meillä on teemana nimenomaan luova suunnittelu. Eli tänään päästetään ne luovat aivonystyrät liikkeelle ja vielä tiivistetään sitä meidän mainonnan konseptia. Ja sitten käydään ihan eri markkinointiviestinnän välineet kohta kohdalta läpi ja kiteytetään se luova toteutus. Pannaanko suoraan, että pistetään tämä homma kuntoon, tarvitsemme 10 000 uutta kuukausilahjoittajaa. Ei, hyvä. Se on hyvä. Suoraan. Ei, siis semmoinen lyhyt ja ytimekäs nettiosoite ja sitten ehkä se auta meitä vastaamaan, se suomalainen lapsi haluaa puhua. Mikä se oli LM? Silleen, että siinä ei, se ei jää silleen, se ei tartu niin hyvin kuitenkaan. Niin, ja koska se domainihan voi kuitenkin viedä silloinhan se tulee Mannerheimin lastensuojelultakin tämä tavoite oikeastaan saavutettu vielä paremmin. Tänään on tietysti aika jännittävä päivä, kun nyt kuulen sitten ensimmäistä kertaa, että mitä Team Vastaaja on kehitellyt tässä. Että pikkasen on tietysti jo arveluja siitä, että miten he lähti asioita miettimään, mutta nyt tulevat sitten tarkemmin tähän vastabriefissä kertomaan, että miten he ovat suunnitelleet. Tässä on tietysti hyvä tilaisuus myöskin niin kun käydä yhdessä vielä läpi, että ollaan menossa ihan oikealla raiteella. Miten se on kaupallinen lähestyminen ja semmoinen, niin kuin, no se on iloinen, mutta myös vähän tämmöinen hupsutteleva, niin onko se teille niin kuin ei vai onko se niin kuin hyvä juttu, jos teidän imago vähän muuttuu tässä samalla? No näillä tiedoilla ihan hyvä juttu. Että vitsi ja vitsi, että toinen käy ja toinen ei, mutta kyllä, kyllä iloa saa olla ja ei me nyt olla niin jäykkiä ja niin kuin virkamiehiä, että se olisi meille niin kuin ehdottomasti heti pois laskuista, että pientä hupsuttelua kyllä voi olla. Juostaan tämä nopeasti läpi, miten tämä voisi esittää ja sitten huudelkaa väliin ja laitetaan muistiinpanoja ja lähdetään korjaamaan. Mä aloitin tekemään rakennetta. Tänään kasattiin presentaatioita kasaan, että meillä oli kaikki tehnyt vähän omilla tahollaan hommia ja tänään koitettiin lyödä läjään sitten viestintäsuunnitelmaa ja digipuolta ja TV-filkkaa ja muuta. Että nyt on hyvä runko ja vielä viilataan ja niin kuin se vanha totuus on, niin eihän mikään tule valmiiksi ennen viime hetken paniikkia. Että perjantaita kohti mennään. No kyllä tietenkin kovat odotukset, paljon nähty vaivaa, että saisi tosiaan olla enemmän aikaa, mutta ei se auta, näillä mennään. Kyllä me uskotaan, että meillä on kova tiimi, meillä on monipuolista osaamista, että kyllä me voitetaan tämä, se on ihan selvä.